Oletko joskus tavannut jonkun niin ihmeellisen ihmisen, että haluaisit oppia tietämään hänestä kaiken? Juuri siltä tuntui niistä ihmisistä, jotka kerran tapasivat Jeesuksen, eivätkä enää voineet unohtaa häntä. Kukaan ei tiedä tarkkaan, kuinka lapset saivat kuulla hänestä, mutta jotenkin näin se on saattanut tapahtua. Näkikö kukaan? En nähnyt. Ei nokaa. Eikä sua? En mä usko. Okei, avaa ovi. Sano mitä sanot Benjamin, mutta Jumala lähetti Jeesuksen. Okei, se osaa upeita temppuja, mutta ne on vaan temppuja. Niin, mitäpä muutakaan. Tiedätkö mitä? Mulle ne on ihmeitä. Ja vain Jumala voi tehdä ihmeitä. Esimerkiksi, että sokeet rupee näkeen. Niin. Mä en aio uskoa tota. Minä aion. Saara, mitä sä täällä teet? Mä unohdin ruokkia mun aasin. Te puhuitte äsken jotain Jeesuksesta. Mäkin haluan kuulla, mitä te sanoitte. Mitä sä Jeesuksesta tiedät? Aika paljon. Mun mummi tuntee Marian, sen äidin, ja se kertoo kaiken Jeesuksesta. Syntymän ja paljon muutakin. Se on tosi upea kertomus. Maria oli tyttö, joka eli Nasaretissa. Se oli menossa naimisiin Joosef-nimisen miehen kanssa. Jumala lähetti Marialle Gabriel-enkelin. Älä pelkää, Maria. Jumala on suonut sinulle armonsa. Sinä tulet raskaaksi ja synnytät pojan ja annat hänelle nimeksi Jeesus. En ymmärrä. Olen neitsyt. Pyhä henki tulee sinun yllesi. Siksi myös lapsi, joka syntyy, on pyhä ja häntä kutsutaan Jumalan pojaksi. Hänen valtakunnallaan ei ole loppua. Säikähtikää, Maria. Jos mä näkisin enkelin, mä pelkäisin. No mitä sitten? Tiedoksi kaikille Nasaretin miehille! Hallitus käski kaikkien miesten ilmoittautua siinä kaupungissa, missä oli syntynyt. Eli niiden piti allekirjoittaa joku paperi. Kaikki miehet ilmoittautukoot omassa kaupungissaan! Niin Joosefkin otti Marian mukaan ja lähti Betlehemiin. Kun ne tuli Betlehemiin, siellä oli hirveä tungos ja kaikki majapaikat oli täynnä. Mikä tahansa kelpaa, minun vaimoni synnyttää. Ainoa paikka, jonka Joosef lopulta löysi, oli talli. Ai vähän niin kuin tääkin. Ihan samanlainen. Ja sinä yönä Jeesus lapsi syntyi. Yhdellä läheisellä mäellä oli paimenia. Ne oli paimentamassa lampaita ja yhtäkkiä ne näki enkelin. Tänään on teille Daavidin kaupungissa syntynyt vapahtaja. Hän on Kristus, Herra. Paimenet meni heti katsomaan lasta. Ja se makasi seimessä. Voitteko te kuvitella? Samanlaisessa kaukalossa, mihin mä aina laitan ruokaa aasille. Sitten Maria ja Joosef vei Jeesuslapsen Jerusalemin temppeliin. Siellä ne tapas vanhan Simeonin, joka rakasti Jumalaa. Herra, nyt sinä lasket palvelijasi rauhaan lupauksesi mukaan. Jumala oli luvannut, että Simeon näkee Jeesuksen. Minun silmäni ovat nähneet pelastuksen. Tämä lapsi on Jumalan valittu. Siunatkoon teitä, Jumala. Sitten kun Jeesus kasvoi aikuiseksi, Jumala antoi sille vallan antaa kaikille ihmisille anteeksi kaikki niiden pahat sanat ja teot ja ajatukset. Eli siis synnit. Ensin Jeesus oli vauva ja sitten mies. Oliko se koskaan poika? Oli. Mun mummi kertoi mulle, että kun Jeesus oli 12 vuotta, Maria ja Joosef toi sen Jerusalemiin. Jeesus meni temppeliin ja jutteli johtajien ja oppineiden kanssa.
Mistäs tämä kyselijä on kotoisin? Nasaretista. Joskus vähän innokas. Taisi eksyä meistä. Sitten Jeesus lähti vanhempiensa kanssa kotiin. Vuodet kulu ja Jeesuksesta tuli viisas mies. Tasoittakaa hänelle polut! Kaikki rotkot täytettäköön! Kaikki vuoret ja kukkulat alennettakoon! Sitten Jeesus lähti tapaamaan serkkuaan, Johannes Kastajaa. Johannes kastoi ihmisiä, jotka halusi totella Jumalaa. Jeesuksenkin Johannes kastoi. Silloin taivaasta kuului Jumalan ääni. Ja Jumala sanoi, sinä olet minun rakas poikani, sinuun minä olen mielistynyt. Mitä Jeesus sitten teki? Kulki kaupungista kaupunkiin kertomassa ihmisille Jumalasta. Terve. Terve. Sitten Jeesus palasi kotikaupunkiinsa Nasaretiin. Kerran kun Jeesus meni synagogaan, opettaja pyysi sitä lukemaan pyhiä kirjoituksia. Jeesus luki kohdan, jossa kerrottiin Jumalan suunnitelmasta lähettää Jeesus niin, että kaikki ihmiset vois aina elää Jumalan lähellä. Herran henki on minun päälläni. Minä tulin tuomaan hänen ilosanomansa köyhille. Julistamaan vangituille vapautta ja sokeille näkönsä saamista. Tuomaan vapauden sorretuille ja kertomaan, että Jumalan kansan pelastuksen aika on tullut. Hyvin puhuu. Joskettava saarna. Hyvin tunteellista kirjoittaa. Kirjoitukset ovat käyneet toteen, niin kuin juuri kuulitte. Mitä sinä sanot? Mutta sinähän tarkoitetaan Messia. Totisesti kukaan ei ole profetta omassa kaupungissaan. Ja tarina jatkuu. Seuraavaksi Jeesus meni Galilean järvelle. Työntäkääpä venettä vähän syvemmälle. Nostakaa sitten verkot, niin saatte kalaa. Herra, koko yö yritettiin. Ei saatu mitään. Mutta jos sä niin sanot, koite taas vielä. Jaakob! Johannes! Jaakob! Johannes! Tulkaa tänne auttamaan! Nyt on vähän kädet täynnä! No niin! Ja mä luulen, että sillä hetkellä Pietari ymmärsi, että Jeesus on Jumalan poika. Mutta Pietari pelkäs, koska se oli tehnyt niin paljon kaikkea pahaa. Eikä Pietari ymmärtänyt, kuinka sellainen kuin Jeesus voisi tykätä jostain niin syntisestä kuin Pietari. Herra, mene pois. Minä olen paha mies. Älä pelkää. Nyt täytyy lähteä. Joo, munkin pitää lähteä. Niin munkin. Moi. Nähdään. Moikka. Ja missäs Benjamin oli? Kaverit koolla taas vai? Kyllä isä. No oliko Kaleb? Kyllä isä. Enkö minä kieltänyt sinua tapaamasta sitä poikaa? Mutta isä siellä... Joo, mutta hänen isänsä uskoo niihin Jeesus-satuihin. Onko se väärin? Messias on Jumalan lähettämä kuningas.
Sinun ystäväsi isä uskoi, että kuningas syntyi talliin. Roskaa. Mutta miksei se voisi olla niin? Nyt, Benjamin, me lopetamme tämän keskustelun. Kyllä, isä. Kuulkaa minua. Tulkaa minun luokseni. Kuulkaa, niin te saatte elää. Etsikää Herraa, kun hänet vielä voi löytää. Huutakaa häntä avuksi, kun hän on lähellä. Hylätkö jumalaton tiensä ja väärintekijä juonensa? Ette ikinä arvaa, missä mä olin tänään. Missä? Kerro. Jeesus oli synagogassa puhumassa Jumalan rakkaudesta. Sisällä oli hirveä tungos ja ulkona oli vielä lisää ihmisiä. Kaikki halusi nähdä Jeesuksen. Jeesus! Jeesus! Pelasta minun ainoa tyttäreni. Herra, auta! Vasta 12 ja kuolee! Herra, auta minua! Jairus, ota nosaa. Rauhoitu, Jairus. Jeesus! Tyttäresi kuoli. Turhaan sinä häntä häiritset. Älä pelkää. Usko vain, hän paranee. Mitä se puhuu? Miten niin paranee? Mistä ne sanoi, että kuoli? Mikä mies toi oikein on? Tyttö, nouse. Antakaa hänelle syötävää. Ja sitten kun se meni syömään. Niin meni. Ja nyt se on ihan niin kuin ennenkin. Tiedättekö te, että Jeesus veljelee syntisten kanssa? Mun isäni sanoi niin. Totta, mutta se johtuu siitä, että Jeesus rakastaa kaikkia, hyviä ja pahoja. Mun isä kertoi mulle Matteuksesta, joka istui kaupungin portilla keräämässä kaupunkiin tulevilta verorahoja. Tule mukaan. Matteus on yksi Jeesuksen 12 opetuslapsista. Opetuslapset kiertää Jeesuksen kanssa joka paikassa kertomassa rakastavasta Jumalasta. Yksi niistä on Simon eli Pietari. Sitten on Andreas, Pietarin veli, Jaakob, Johannes, Filippus, Bartolomeus, tietysti Matteus, Tuomas, toinen Jaakob ja toinen Simon, Jaakobin poika Juudas ja Juudas Iskariot. Miten sä voit muistaa ne? No se on viisas. Tai mitä sä ootkin vaan niin tyhmä? Enkä oo! Yhtä tyhmä kuin aasis! Älä haukku mun kaveria, Mäntti! Ai kuka, Mäntti? Kuka? Nyt lopeta! Niinkö? Säkö sen määräät, hä? Tappelu! Näytä sille! Tappelu! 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 Anta mennä! Tappi vaan! Älä nyt pelkää! Tappelu! Toi! Lyö sitä! Au, se sattuu. Sattuu, mutta se pitää puhdistaa. Mitä tapahtui? Ne tappeli. Minä en kysynyt sinulta. Anteeks. Mä ja Kaalep tapeltiin. Ne jutteli Jeesuksesta. Ne kokoontui aina sairaan talliin puhumaan siitä. Minulta alkaa mennä hermo tämän Jeesuksen kanssa. Hän ei ole meidän kuninkaamme ja piste. Mutta isä, mitä jos hän onkin Jumalan poika? Lopeta! Eikö tuo ollut vähän tylyä? Ei minusta. Sitä paitsi kohta se on ohi. Sanovat, että yksi hänen opetuslapsistaan on petturi. Jos niin on,
Se siitä Jumalan pojasta. Rakastakaa vihollisianne. Tehkää heille hyvää. Rukoilkaa niiden puolesta, jotka teitä kiroavat. Jos joku lyö sinua poskelle, käännä toinenkin poski. Jos joku vie viittasi, anna hänelle paitasikin. Antakaa niille, jotka pyytävät. Jos joku vie sinun omaasi, älä pyydä sitä takaisin. Tehkää muille sen, minkä toivotte tehtävän teille. Mielenkiintoinen mies. Voisiko hän olla Messias? Mitä se Messias tarkoittaa? Mä oon kuullut sen jossain. Se tarkoittaa luvattua. Tulkaa, mennään perään. Tekee jotain ihmeitä. No niin tekee, Manu, no, itse paikallaan. Oikein tiedä, että tekee ottaa selvää kyllä Tomas. Mitä hän tekee täällä? Älä multa kysy. Oikean profeetan luulisi tietävän, millainen nainen häntä koskettaa. Läpeensä synnin saastuttama. Minä tiedän tämän naisen, Simon. Minäpä kerron jotain. Kaksi miestä oli velassa kolmannelle. Toinen 10 kertaa enemmän kuin toinen. Kun he yllättäen saivatkin velkansa anteeksi, kumpi oli kiitollisempi? Luultavasti se, joka sai enemmän anteeksi. Oikein. Katsokaa tätä naista. Sinä et antanut minulle vettä pestäkseni jalkani. Tämä nainen pesi jalkani kyydelillään ja kuivasi ne hiuksillaan. Sinä et syleillyt minua. Hän ei lakkaa syleilemästä jalkojani. Et voidellut hiuksiani öljyllä. Hän voiteli jalkani voiteilla. Totisesti. Joka on saanut paljon anteeksi, se myös paljon rakastaa. Joka saa anteeksi vähän, rakastaa vähemmän. Saat syntisi anteeksi. Syntisi anteeksi? Miten se kehtaa? Mä en kuuntele. Uskosi tähden. Mene rauhaan. Isi, nosta mua! No niin, tuus olkapäille. Näkyykö? Näen Jeesuksen. Nyt hän saapuu. Kylväjä kylvi siemenen. Osa siemenistä putosi maahan ihmisten tallattaviksi. Ja taivaan linnut söivät ne. Osa putosi kivikkoon. Ja ne versoivat, mutta kuolivat, koska maa oli niin kuivaa. Osa piikki pensaikkoon. Mutta pensas tukahdutti ne. Ja ne kuolivat. Osa putosi hyvään maahan. Ja ne kasvoivat suuriksi. Antaen suuren sadon. Mitä tämä tarkoittaa? Siemen on Jumalan sana. Siemenet, jotka putosivat maahan, ovat niitä,
jotka kuulevat, mutta paholainen tulee ja vie sanoman heidän sydämistään niin, että he eivät pelastu. Siemenet, jotka putosivat kivikkoon, ovat niitä, jotka ottavat sanoman vastaan, mutta eivät juurru. He uskovat vain hetken, ja kun heitä koetellaan, he luopuvat. Siemenet piikkipensassa tarkoittavat niitä, jotka elämän ilot ja surut lopulta vievät mukanaan. Ja siemen kuolee. Hyvään maahan pudonnut siemen tarkoittaa niitä, jotka pysyvät kuuliaisina hyvälle sanomalle ja kantavat lopulta hyvää hedelmää. Me hukutaan! Myrsky on liian raju! Me hukutaan! Auta Herra! Joku voi ottaa apua! Älkää sekoa! Jeesus ei ota! Jeesus me hukutaan! Apua! Apua! Myrsky hellittää! Se on ihme! Me pelastuttiin! Me pelastuttiin! Kunnia Jumalalle! Kunnistus Jumalalle! Kiitos! Missä on uskonne? Minä otan tämän. Paljonko se maksaa? Naatan! Kuulitsä? Jeesus tulee! Ai tännekö? Kaupungin ulkopuolelle! Tuu äkkiä nyt! Mennään jo! Anteeksi, että mä löin sua. Sovitaaks? Herra, ihmisten pitää syödä. Käske heidän mennä kylään etsimään ruokaa ja majapaikkaa. Täällä heille ei ole mitään. Antakaa te heille syötävää. Mutta eihän näillä 5000 ruokita. Siunattu olet sinä, Herra meidän Jumalamme, kaikkeuden kuningas, joka ruokit kaikki nälkäiset. Se on ihme. Uskomatonta. Et sä vieläkään usko, että Jeesus on Jumalan poika. Missä sinä olit? Mä kerron, vaikka sä suutut. Me kuunneltiin Jeesusta. Miksi?
Me nähtiin jotain sellaista, mitä on mahdotonta selittää. Jeesus ruokki muutamalla kalalla ja leivällä valtavan määrän porukkaa. Kuule, Joonatan, mitä jos hän onkin Messias? Älä nyt sinäkin menetä järkeäs. Mitä pitäisi tehdä? Tunnet kirjoitukset. Miten sinä sen ymmärrät? Rakasta Jumalasi, sydämestäsi, sielustasi, mielestäsi ja voimastasi ja lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Aivan. Tee niin ja saat elää. Kuka on lähimmäinen? Eräs mies oli matkalla Jerusalemista Jerikoon. Hänet ryöstettiin. Rosvot veivät häneltä vaatteetkin päältä ja pieksivät hänet verille. Samaa tietä sattui tulemaan pappi. Mutta miehen nähdessään hän väisti ja meni ohi. Samoin teki paikalle osunut leeviläinen. Kun hän näki miehen, hänkin väisti ja meni ohi. Mutta sitten tuli samaa tietä muuan samarialainen. Kun hän näki miehen, hänen tuli tätä sääli. Hän meni miehen luo, hoiti tämän haavat ja sitoi ne. Sitten hän nosti miehen aasinsa selkään ja vei hänet majataloon. Seuraavana aamuna hän antoi majatalon isännälle 2 denaaria ja sanoi, hoida häntä. Jos sinulle koituu enemmän kuluja, minä korvaan ne, kun tulen takaisin. Kuka näistä 3 oli ryöstetyn miehen lähimmäinen? Se, joka jäi auttamaan. Siinäs kuulitte. Antakaa lasten tulla luokseni, sillä Jumalan valtakunta kuuluu lasten kaltaisille. Totisesti minä sanon, joka ei ota Jumalan valtakuntaa vastaan niin kuin lapsi, ei pääse sinne sisälle. Joka ottaa vastaan lapsen, ottaa vastaan minut. Ja näin ollen myös hänet, joka minut lähetti. Pienin teidän joukostanne on suurin. Almuja! Hei, pysähdy! Mitä siellä tapahtuu? Jeesus Nasaretilainen saapui äsken. Jeesus! Daavidin poika, armahda minua! Minkä ihmeen? Ei, olkaa hiljaa. Mitä tahdot minun tekevän? Haluaisin nähdä. Näe siis. Uskosi on sinut parantanut. Minä näen. Minä näen. Tuo mies on profeetta. Herra, pelasta meidät. Auta, Herra, pelasta meidät. Pelasta meidät. Menestys Jumalalle. Herra, näytä meille tie. Tuolla on Jeesus. Niin on. Mitä toi mies tekee puussa? Yrittää nähdä Jeesuksen. Tule alas, sakkeus. Minä ajattelin tulla teille kylään. Meillekö? Kuka sinne nyt meni? Miksi se on? On veronkantaja. Mistä sakkeus tuntee Jeesuksen? Sitten se on. Kaadatko vähän viiniä? Totta kai. Kiitos. Maistatko tätä? Jäikö sinne vielä? En ole vielä. Kuulkaa. Joo, tossa. Annan puolet omastani köyhille. Ja kaikille, joita huijasin. Minä maksan moninkertaisesti. Näin. Oh,
asia. Mä en usko tätä. Pelastus on tullut tähän taloon. Onhan tämäkin mies Abrahamin lapsi. Ihmisen poika tuli etsimään kadonneita. Kuulkaa. Me lähdemme Jerusalemiin. Siellä tapahtuu se, mistä profeetat kirjoittivat. Ihmisen poika vangitaan. Häntä lyödään, häpäistään ja viimein surmataan. Kolmantena päivänä hän nousee kuolleista. Terve! Hei! Hei! Hei, ihan kuin täältä puuttuisi jotain. Joo, oot sä hukannut aasis? En oo hukannut, se on vaan lainassa. Kuka sellaista haluu lainata? Rabbi, voisitko vaientaa tuon joukon? Jos minä heidät vaiennan, niin kohta alkavat kivetkin huutaa. Kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, 11, 12, 13. Miksi Jeesus on noin vihanen? Koska temppelissä pitäisi palvella Jumalaa, eikä käydä kauppaa. Temppelissä ylistetään Jumalaa, eikä rosvota lähimmäisiä. Hei, ne on mun elukoita! Pysähdy! Pysäyttäkää se! Pari ropoa. Siinäkö kaikki? Kuunnelkaa! Hän antoi enemmän kuin yksikään teistä. Sillä muut antoivat vain murto-osan siitä, mitä omistivat. Mutta hän, köyhä leski, antoi kaiken, mitä hänellä oli. Opettaja, sinä opetat hyvin ja puhtaasti. Et kiinnitä huomiota ihmisen asemaan, vaan opetat Jumalan tahtoa jokaiselle. Sanohan, onko meidän lakiemme mukaan oikein maksaa veroa Rooman keisarille? Varo, herra! Se on ansa! Annatko kolikon? Kolikon? Kenen kuva ja nimi tässä on? Keisari! Saakoon siis keisari sen, mikä keisarille kuuluu? Ja Jumala saakoon omansa? Kyllä. Mitä te vastaatte? Mitähän se tekee? Näyttää ostavan ruokaa pääsiäissaterialle.
tästä pääsiäisateriasta kanssanne olen erityisen kiitollinen. Ja miksi? Koska seuraavan pääsiäisateriani syön vasta Jumalan valtakunnassa. Me kiitämme sinua, Jumala, kaikkeuden Herra, kun annat janoisen juoda. Jakakaa se keskenänne. Me kiitämme sinua, Jumala, kaikkeuden Herra, joka ravitset nälkäiset. Minun ruumiini teidän edestänne annettu. Tehkää se minun muistokseni. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, teille vuodatettu. Mutta katso, hän joka pettää minut istuu tässä pöydässä. Jumalan tahto on, että ihmisen poika kuolee, mutta voi sitä miestä, joka hänet kavaltaa. Minä se nainenkaan. Kuka se on? Kuka se on? Minä en ymmärrä. Herrankaan voisi pettää. Kuka nyt on? Minä en ymmärrä, herra, sano kuka se on. Herra, minä olen valmis kärsimään kanssasi, vaikka kuolemaan. Kuuntele, Pietari. Ennen kuin kukko laulaa, sinä kiellät 3 kertaa tuntevasi minut. Neuvosto teki päätöksensä. Joonatan, mitä siinä lukee? Että sen niin sanotun kuninkaan taru on loppumassa. Neuvosto lähetti minulle viestin. Yksi opetuslapsista, Juudas Iskariot nimeltään, on luvannut auttaa Jeesuksen vangitsemisessa. Kuinka ne saivat hänet suostumaan? Helposti. 30 hopearahalla. Illalla. He vangitsevat Jeesuksen, eivätkä enää päästä pois. Eikä. Juudas. Suudelmallako sinä minut kavallat? Herra, sano vaan, niin minä lyön! Pidättäkää hänet! Riittää jo! Ei voi olla totta. Rikollinen kuin minä olen, kun teillä on miekat mukana. Me tapasimme temppelissä joka päivä, ettekä te pidättäneet minua. Nyt on teidän aikanne, kun maan peittää pimeys. Vangitkaa! Kuninkaallinen rätti! Mitäs kunkku, hä? Ajatteliko pelastaa meidät, hä? Kunkku, hei! Rupees pelastaa! Sinähän tunnet Jeesuksen. No en varmasti tunne. He olivat yhdessä. Thank you.
sinä olet yksi heistä. Enkä ole. Aivan varmasti tuo mies oli Jeesuksen kanssa. Hänkin on galilealainen. Älä viitti. Älähän nyt. Puhu typeryyksiä. Toiset. Kuka sua löi? Kerro. Oi profeetta. Seis. Lopettakaa. Neuvosto odottaa. Nouse. Kerrohan, oletko sinä Messias? Jos niin sanoisin, te ette uskoisi. Ja jos jotain kysyisin, te ette vastaisi. Mutta vastedes ihmisen poika istuu Jumalan oikealla puolella. Sinä olet siis se poika. Te niin sanoitte. Hän pilkkaa Jumalaa. Kenen luvalla hän puhuu tuollaista? Ihminen voi noin sanoa. No niin, siinä kuulitte. Hän itse tuomitsee. Hän on tehtävä loppu kyllä tämä. Viedään pilatukselle. Ja vähän äkkiä. Ulos koko mies. Nyt ne vie Jeesuksen pilatukselle. Pilatukselle? Kaikkein julmimmalle roomalaiselle. Se on tappanut ihan hirveästi ihmisiä naulitsemalla ne ristille. Noniin. Te haluatte? Tähän aikaan aamusta. Tämä mies johtaa kansaamme harhaan. Hän alkoi riehua temppelissä. Määrätkää rangaistus. Tuomitkaa hänet. Minä en tuomitse häntä ilman pätevää syytä. Hän yllytti ihmisiä kieltäytymään veroista keisarille. Väitti olevansa Messias, kuningas. Kuinka? Juutalaisten kuningasko? Sinä sen sanot. Hän aloitti Galileasta ja nyt hän on täällä. Galileasta? Hän on siis Galileasta. Sitten hän kuuluu Herodekselle. Eikös hän vielä ole Jerusalemissa? Herodekselle! Keneksi sinä itseäsi kutsuitkaan? Keitä sinun opetuslapsesi ovat?
Sinun väitetään osaavan tehdä ihmeitä. Tee joku ihme. Herra, hän on huijari eikä muuta. Kutsuu itseään kuninkaaksi. A, tämä? Kuningas? Teidän majesteettinne. Antakaa opetus. Viekää Pilatukselle hänen päänsärkynsä. Tämä mies ei ansaitse kuolemaa. Minä ruoskitutan hänet ja päästän pois. On ollut tapana vapauttaa yksi vanki ennen juhlaa. Anna meille Barabbas. Barabbas. Niin. Barabbas. Ja vangitse tämä. Niin, vapauta Barabbas. Ristiinnaulitse! Ristiinnaulitse! Sinä, ruoskikaa hänet. Ristiinnaulitse! Mitä väärää hän on tehnyt? No, huus! Väistykää! Antaa vetää! Menkää nyt! Eikö sana kuulu? Meinaaksin tappaa Jeesuksen! Ylös! Väisty! Kuule! Sanon nimes! Simon Kyreneläinen. Tuohan mukaan! Tukikäydät pois! He eivät tiedä. Isä, anna heille anteeksi. No vapahtaja. Vapauta nyt itsesi. Niin, pelasta itses, Messias! Tuu nyt pois sieltä! Eiks nyt ois ihmeen paikka? Ah.
Mitä siinä sanotaan? Juutalaisten kuningas. Mutta eihän kuninkaalle saa tehdä noin. Mä en ymmärrä. Jonathan. Uskotko, että hän on Messias? Mitä tapahtuu? Sinun käsisi, annan henkeni. Minä haluaisin haudata opettajan. Voinko viedä hänen ruumiinsa? Saat, vie pois. Anteeksi, me vain halusimme seurata opettajaamme. Minä ymmärrän. Mutta nyt pitää mennä. Pian on sapatti. Me ei enää ikinä nähdä Jeesusta. Oottakaa. Muistatteko, mitä Jeesus sanoi kuolemastaan? No. Sehän sanoi, että 3 päivän kuluttua se nousee kuolleesta. Joku on poistanut kiven! Miksi etsitte elävää kuolleiden joukosta? Ei hän ole täällä. Hän on noussut kuolleista. Muistakaa, mitä hän sanoi teille. Ihmisen poika annetaan syntisten käsiin ja ristiin naulitaan. Mutta 3:ntena päivänä hän nousee kuolleista. Kuunnelkaa! Kivi oli viety pois! Ja ruumis. Hänen ruumiinsa oli poissa. Poissa? Siellä oli ainoastaan 2 hohtavaa enkeliä. Ne sanoivat, miksi etsitte elävää kuolleiden keskeltä? Niin se oli.
pötty. Voisiko se olla? Älä usko, kunhan puhuu. Kuolleista kukaan voi nousta. Se on totta. Menkää itse katsomaan. Hauta oli tyhjä. Herra oli poissa. Usko meitä, Pietari. Herra on noussut ylös. Pietari näki hänet. Mekin näimme, mutta emme tunteneet. Kun hän antoi leipää, tunsimme taas. Emmauksessa. Miksi hän siellä oli? Älkää pelätkö. Rauha teille. Minkä tähden te epäilette? Tässä. Käteni ja jalkani. Te näette ettekä usko. Koskettakaa minua. Ei kai pelkkä henki voi olla lihaa ja luuta. Tästä minä puhuin teille, kun olimme vielä yhdessä. Että kaiken sen pitää tapahtua, mikä laissa, profeetoissa ja psalmeissa on sanottu. Muistattehan, Messias kärsii ja hän nousee kuolleista. Hänen nimessään saarnataan sanoma katumuksesta ja anteeksi annosta kaikille kansoille, alkaen Jerusalemista. Kuka alpeaitti Jeesusta Jumalan pojaksi? Mua nauratti. Mut sit mä näin, kuinka Jeesus teki ihmeitä ja opetti, että Jumala rakastaa meitä. Näin mä senkin, mitä kaikki ne teki sillä. Kidutti sitä. Naulitsi sen ristillä. Sit se kuoli. Kun mä näin, kuinka ne otti sen ruumiin ja vei sen pois. Mä luulin, että mä en näe sitä enää. Mut sitten tapahtui ihme. Jumala ei pettänyt. Jumala lupasi herättää Jeesuksen kuolleista. Jos me uskotaan, että Jeesus on Jumalan poika ja että Jumala on herättänyt sen kuolleista, niin Jumala ei hylkää koskaan. Ja mä uskon, että niin se on. Upea tarina vai mitä? Ja upeinta on se, että kaikki mitä juuri näit ja kuulit kerrottavan Jeesuksesta on totta. Seuratessasi Kaalebia, Joelia, Naatania, Leaa, Benjaminia ja Saaraa, mietit ehkä samaa kuin hekin. Kuka Jeesus oikein on? Näit kuinka Benjamin lopulta ymmärsi, että Jeesus on Jumalan poika. Ja sen, että hänestä me näemme millainen Jumala on. Hän kuoli ristillä, että me voisimme saada pahat tekomme anteeksi. Benjamin ymmärsi myös, että Jeesus rakastaa kaikenlaisia ihmisiä, myös Benjaminia. Kun Jeesus heräsi kuolleista, Benjamin ymmärsi, että Jeesus on kuolemaakin vahvempi. Silloin hän ymmärsi myös sen, että Jeesuksen ystävät saavat elää hänen kanssaan ikuisesti. Mutta ensin hänen täytyi pyytää Jeesukselta anteeksi sitä, ettei ollut uskonut häneen, eikä elänyt niin kuin Jumala halusi. Benjamin halusi olla Jeesuksen ystävä ja kuulua Jumalan perheeseen. Haluaisitko sinä? Jeesus elää tänäkin päivänä. Haluatko sinä pyytää häntä tulemaan elämääsi ja kuulua Jumalan perheeseen? Ehkä sinusta tuntuu, että et oikein ymmärrä. Tai että haluat ensin jutella vanhempiesi kanssa. Tai vielä ajatella asiaa. Ehkä haluaisit ensin jutella jonkun sellaisen kanssa, joka tuntee jo Jeesuksen. Tai sitten ajattelet, selvä, haluan oppia tuntemaan Jeesuksen. Voit pyytää Jeesukselta anteeksi pahoja tekojasi, ajatuksiasi ja puheitasi. Eli pyytää anteeksi syntejäsi, niin kuin Raamattu sanoo.
Jos haluat liittyä Jumalan perheeseen, voit sanoa Jeesukselle vaikka näin. Rakas Jeesus, minä uskon, että olet Jumalan poika. Kiitos, että kuolit ristillä minun pahojen tekojeni, ajatusteni ja sanojeni takia. Anna syntini anteeksi, se etten ole elänyt niin kuin sinä haluat. Haluan kuulua sinun perheeseesi ja luottaa sinuun kaikissa asioissa. Auta minua kasvamaan sellaiseksi kuin sinä haluat. Kiitos, että saan milloin tahansa puhua sinulle ja että sinä kuuntelet. Jumala on luvannut rakastaa sinua, antaa sinulle anteeksi ja olla sinun kanssasi aina. Ja häneen voit luottaa. Voisi olla hyvä kertoa siitä vaikka isälle tai äidille tai jollekin ystävälle. Jeesuksen parhaan ystäväsi seurassa sinä pääset mukaan elämäsi suurimpaan seikkailuun. Seuraavat asiat auttavat sinua matkallasi. Raamattu kertoo, mitä Jumala on sanonut. Sitä on hyvä lukea vaikka päivittäin. Silloin opit tuntemaan Jeesusta paremmin ja saat tietää, miten Jumala haluaa meidän elävän. Puhu Jumalalle. Hän kuuntelee meitä aina. Hänelle voi puhua kaikesta ja koska tahansa. Jeesus kutsui sitä rukoilemiseksi. Tutustu muihin Jeesuksen ystäviin. Ei ole aina helppoa elää Jumalan tahdon mukaan, mutta toiset Jeesuksen ystävät voivat auttaa ja rohkaista siinä. Ja niin kuin Kaaleb, sinäkin voit puhua ystäviesi kanssa siitä, mitä Jeesus merkitsee sinulle. On ollut hienoa kertoa sinulle tosi tarina Jeesuksesta. Muistathan, että mitä tahansa teet ja minne tahansa menet, Jeesuksen ystävänä sinulla on aina Jumala turvanasi.